Ketterän puolustaja Riku Rissanen, millaiset ajatukset nyt, kun Suomi-sarjan runkosarja on edellyt yli puolen välin? Miltä kausi on tuntunut tähän saakka? No, ihan jees, ei siinä mitään. Nousujohteisesti, että ylämäki ja alamäki, mutta parempaa päin. No, itselläsi on ainakin pisteiden valossa kulkenut aika mukavasti viime aikoina. Olet Ketterän sisäisessä pistepörssissä kärkisijoilla ja koko sarjassa niin pakkien pistepörssissä aika korkealla myös, niin varsinkin viime peleissä on tullut pisteitä liukuhihnalta. Homma kulkee nyt aika mallikkaasti. No, se on välillä sattuu menee ja välillä ei, ja sellaista se on. Ei, ihan jee. Kettusekaan alettiin tuossa pelaa. Ne oli pari viikkoa kipeänä. Sitten vaihdettiin Levokarikaa Kettuseen, niin Kettunenkin löytänyt uuden elämä siitä. Molemmilla on mennyt ihan jees. Kettunen tykkää kairata siellä kulmissa ja mie koita sit vähän peilailla siinä keskellä. No miten jos verrataan viime kauteen, niin viime kausi oli itselläsi hieman vaikeampi kuin taas toissa kausi. Eteenpäin on menty. Et jotenkin tuntuu, että mies on nyt paljon kovemmassa iskussa kuin esimerkiksi viime talvena. No joo. Varmaan ekaa kesää ton viime kesä aikuis siellä, kun on kesällä harjoitellut niin kuin sellainen kunnolla. Et kai se jossain näkyy, varsinkin kun loppukauteen mennään, niin jaksaa painaa paljon paremmin. Kyllä, kaukalossa tosiaan on näkyy. No, miten kuvailisit itseäsi pelaajana? Minkälainen jääkiekkoilija on Riku Rissanen? No, kiekollinen. Siellä on varmaan ne vahvuudet, heikkoudet tosi omassa päässä, että sitäkin on koetettu kehittää, mutta hiljaa hyvää tulee, että enemmän siellä hyökkäyspäässä. No, sinulla on menossa nyt jo oikeastaan viides kausi, kun pelaat pelejä Ketterän paidassa täällä Imatralla, niin miten ajattelet tätä, jos pelaat tätä viittä vuotta tässä, niin onko täällä tapahtunut jotain muutosta näissä hommissa, että mihin suuntaan ollaan menty? Nohan Näreharju on vaihtunut tähän vähän siistimpään halliin ja taustajoukot on vaihtunut ja ehkä parempaa suuntaa, en nyt sano, että edellisessäkään mitä vikaa oli, mutta ihan hyvä suunta. No millainen joukkue Ketterällä on nyt kasassa? Mitkä on joukkueen vahvuudet omasta mielestäsi? Joukkueen vahvuudet? No liikkuva joukkue ja koitetaan olla fyysinen ja kiekollinen ja taisteleva. Hyvä joukko. Ja näillä eväillä hilataan sitten keväällä mahdollisimman korkealle. No minkälaisia tavoitteita itse lähdet loppukauteen? No ei mitään. Auttaa joukkuetta ja hakee voittoa tietysti. Ja ei ne henkilökohtaiset pisteetkään pahaa tee, että vaikka kuka sanoo, että niille ei ole niin väliä, mutta kyllähän ne sit itse luottamusta aina tuo ja tällaista, että siitä eteenpäin. Näillä eväin mennään eteenpäin. Kiitos haastattelusta ja tsemppii sinne loppukauden peleihin. Yes, kiitos.